No niin, se olisi yötä oikeastaan ja ei tarvitse lähtökään nukkumaan. Ihan just mennään sinne nukkumaan sitten ja ihan kohta hiivitään nukkumaan, mutta ensiksi mä ajattelin, että mä maistelen tällaisia, mitä nää olikas sitten. Hyi hitto, mikä haju tulee täältä. Hyi hitto. Voiko näitä edes syödä? Voiko tällaisia edes syödä? Hyi suakutti. Hyi suakutti. Voi suakutti. Mitä nää on? Voiko näitä edes syödä? Mä en tiedä, voiko näitä edes syödä. Nää on tällaisia lastuja. Ei näitä voi syödä. Mulla on kädetkin ihan semmosessa öljyssä. Hyi hitto, mä nuolasin sormeani vahingossa. Hyi hitto. Sitten jotain miau miau, miau miau, miau miau. Miau miau, miau miau. Kissan jotain tällaisia ihme juttuja. No nää nyt menettelee. Nää tikut nyt menettelee. Hitto, olisi tämmönen joku sparkling fruit flavor drink. Wimmo. Onks tää edes juotavissa? Katotaan toi. Ja sitten katotaan se toinenkin. Nyt voidaan katsoa tääkin täältä. Tämäkin täältä sitten, tää frakonfruitti. Tää frakonfruitti. Mä en tästä tiedä mitään. En oo juonut tämmöstä dragonfruittia, enkä hirveesti tuu juomaankaan. Tää on tämmöstä sinistä juomaa. Mä en tiedä tästä yhtään mitään. Tää on tämmönen sininen juoma. Ei se tässä tummassa lasissa oikein näy, mutta sininen tää juoma on. Tosi sinistä. Että semmoista dragon juomaa. Tosi laimee. Ihan hirveä juoma tää dragon fruitti. ED Energy Drink from Edition Dragon Fruit. Ihan hirveetä kuraa. Tuleeko tästä uusi Mr. Maxi Cola? Hiilihapotonta täyttä paskaa. Kyllä, samanmakuinen kuin Mr. Maxi Cola. On tää samanlaista kuin Mr. Maxi Cola.
se sama, tää on samanlaista kuin Mr. Maxikolakin tämä. Samanlaista skeidaa. Tää on kuin mehu tiivistettä. Ei tää kolaa, ollenkaan tää kolaa, vai mitä hittoa tää nuo? Vuodesta 1908 on tehty tätä. Hitto hirvetä kuraa. Mä en ole ikinä kuullut tällaisesta vemmosta mitään. Hyi hitto, kun puistattaakin tommonen juoma. Mut joo. Ainoat, mitkä tässä oli ihan hyviä, niin oli tämä. Ihan ok, noin ja näksit. Ja nää nyt mua hirvittää, nää hirveet. Mun täytyy käydä. Pitää päästä kädekkuun tommosta näitä koskenuja. Mä en uskaltanut edes maistaa tätä ollenkaan tällaisia hirvityksiä. Että ei maistella tällaisia. Lever Grogven on Enter Water Rost. Joku levä joku rost. Levä rosti joku levä. Tai joku leväjuttu, niin puistattaa jo nytkin tämmönen ajatus maistaa tällaisia leväjuttuja. Ken kylmän väreet tulee, kun tällaisia ajatteleekin. Mutta joo, kiitos nyt lahjoittaneille kuitenkin, että sellaista. Mut joo, nyt tässä sitten kohta nukkumaan. Ja jouluista yötä kaikille. Kohta on joulu ovella. Joulu on täällä. Oletko joulujuustot ja joululahjat ostaneet? Nyt koisaan! Nyt koisaan!